Ja sun morjesta moro moikkelis. Meikäläinen on MustikkaSieni ja... It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed ones. Also, the training dummy is still available. Ja tiedätte mitä ollaan tekemässä. In Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Mulla ei ole sulle mitään asiaa. World mappi. World map. Most of the map is spread by fog. Aivan, koska en ole käynyt. Hamletti on kaupunki. Ai vitun jaa. Ja Hamletissa on lisää juttuja. Ai vitun jaa. Pois. Kiitos. Mitä vittu. Joo. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Ei sitten mennä taikomaan. Mä tiedän, että se oppimisluokka on täällä. Oliko se täällä? Tätädädää! Mä muistin jo ulkoa. Excellent defensive skills. Sulla oli jotakin. Excuse me, Professor. Could you remind me what my assignments were about? Professors Weasley and Fig asked that I teach you the disarming charm, Expelliarmus. Once you complete the assignments I've given, we can begin your instruction. What? Successful avoid enemy attacks by dodge rolling. It is what it is. Eli se on tuolla, joten track questi. Lähdetään sinne sitten käppäilemään. Tulin enemy attack. Mitä vittu? Niinhän mä oon tehnyt. Mä oon scrollailu ja scrollailu ja rundailu ja blokannut ja vittu tehnyt jos jonkinnäköisiä temppuja. Eikö se nyt täti-ihmiselle riitäkään? Revelio. Täällä kirjoja. Hei, mutta toki himer narinaa kuuluu puski. Kai siinä niin. Bling blong. Täällä on vaikka minkä näköisiä juttuja, mutta ei nyt niitä jäädä tänne ihmettelemään. Me vaan tykitetään nyt sitten eteenpäin. Ja niin kuin mä oon jo maininnut sitä oikeastaan joka videossa, että twitch.tvstä meikäläinen lyö siellä striimiä tästä pelistä, tai striimailee tätä peliä. Ja siellä seikkaillaan. Siellä tosi vähän mennään itse peliä eteenpäin. Siellä tulee kyllä seikkailtua ja härvättyä jos jonkin näköistä. Joo. Lähdetään tutkimaan, että täällä on homman nimeksenä. Mä kyllä tykkään siitä, että kuinka paljon tämä peli muistuttaa sitä elokuvaa ja kuinka tästä on saatu näin. Miten tästä on saatu tämän näköinen? Tässä pelissä on kyllä onnistuttu aivan tajuttoman hyvin. Tämä on kyllä yksi parhaimpia pelejä, mitä mä tiedän. Ja voin kyllä sanoa, että on ollut kyllä joka pennin arvoinen. Mä uskon, että tämä on vähän sen oloinen peli, että vaikka Harry Potter ei niin sanotusti oo se juttu jollekin. Mut siis jos puhutaan ihan tällaisena, mikä tämä on, RPG? Joo. Okei. On. Niin. Pelkästään siinä mielessä tää peli on tajuttoman hyvä. Tuo tulee välillä Povi-viboja, ihan vitu. Skyrim-viboja tuloo. Ja ennen kaikkea tää open world-systeemi
Oi vittu Hagridin mökki. Oi sen täytyy olla. Tuolla on tuo synkymetsä, eikö mikä vittu. Runkvist-metsä se nyt olikaan, niin todennäköisesti sieltä sitten löytyy jonkin sortin mamelukkikaloja, joita sitten voi mäntätä turpahan ihan huolella. Hammas. Onko Hagrid kotona? Mä en tiedä mikä vuosi tässä on. Revelio. Mikä vuosi tässä on kyseessä, että onko tämä ees Hagridin mökki? Ei voi olla, koska tässä pitäisi olla sellainen sivuhuone. I should investigate. Mitäs mä sieltä sain? Katsotaan taas vähän gearia. Sain jonkun kaulahuivin. Se on parempi. Tuolla on taas joku juttu. Hei, nyt mä oon 10-levelinen. Mikä mulla oli, että mun pitää olla 10-levelinen? Täällä, 20. Heltti, defense. Kaiken näköistä hurjuuksien löytyy. Järvi lätäköinen. Pieniä. Pitäisikö mun jollakin vaiheessa sitten mennä vähän... Heti kun tulee mahdollisuus, niin mennä sellaisia potiotehtäviä tekemään. Käydä kyllä täällä laiturilla. Ja toi on. Might I beseech you for some assistance? Joo. Revelio. Mikä se on? Haloo? Se... Tämä tuntuu, että se ei ole ystävä. Tule tänne, Kalmari. Accio. Levioso. Tule. Onpas tylsän oloinen taistelu. Onko se tulos tänne? Mitäs mä tuun sinne? Päätetkö sinä liikkumaan täällä vetessä? Hello. Hei! Mitä sä nytkyt siinä? Oi perkele, vittu! Oi vittu! Herra Jumala! Accio. Levioso. Enää tajutte siihen mitään. No niin, punkero. Voitko koittaa tulla tänne päin, kun mun pitäisi tehdä kuperkeikkadotkeja ja kaikkia muitakin, mutta sä oot niin kaukana, niin en minä vedy. Täällä on muuten muita villiä petoja täällä. Tuletko? Revelio. Kuule, Konna! Jos sä oot tollanen vesielukka, niin... Oot vesielukka, niin miksi et sä osaa liikkua vedessä? Mitä tää on? Mitä nää on? Intahat. Vau. Wow. Hertsyykkeli. Mitä helvettiä täällä. Ei ollut kiva paikka. En pystynyt taistelemaan vedessä. Tuo vesisammakko, jos sais liikkua vedessä, niin on aika puosta. Pelottava. It is good to see you, my friend. Joo, mä kuulin. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. No I'm hyvä. all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? No, se nyt ei taas kuulu sulle.
I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. Ehkäpä. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But Niinpä. whatever the reason, you were clearly in danger. On, For now, joo. it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to Both speak of to us. you. Both of Everyone us. has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never Ensinnäkin forget tää watching aksentti Sorona täällä on niin stand up ärsyttävä, to että mä en jaksa Rookwood edes and Harlow kuunnella and the tätä. Three Broomsticks. Joo, Both 3 of you have luudanvartta inspired oli me siellä. to take a stand of my own. What sort of Teistiin stand? yhdessä. Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Mattibili-land. I am not going to mihinkä? sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. No I niin. was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? Mitä vittu? What's going on here? Joo, sitä mä haluan mennä katsomaan. Täti huutaa. Kuka on syönyt minun tomaattini? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Mr. Corona. Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be so... Out of you. Vai ei! Stupefied! Olen täällä sauvakomona, etten paremmin sanoisi. Shouldn't be here. Näin oli. You die for that. Pitäisikö mun nyt antaa näitten tehdä iskuja? I'll watch the light go out of your eyes. Time out, time out, time out, time out. You've nowhere to... Jos mun questi on Successful avoid enemy attacks by dodge rolling 10, just incendio. Enemies 5 kertaa. What the fuck you talking about? The fuck are incendios? Incendios! Protagonist, we can hold them off! I'm not going anywhere with you. Presumptor, you take Tell Rookwood to find me himself. body! Incendio! Presumptor! Monta kertaa mun piti niitä väistellä. Expulsor! That's proper people, that is. You having the knack at all? Tee nyt joku taika muhun, please, täti. Kiitos. Montako vielä mun pitää väistää? Pari liekkiä pistä. Älä tapa sitä! Release me. Not today. Olen kuin Schumacher. Ai perhana! Minä kuolen. Stop! Nainen! Nyt! Opeta! Revelio. That's just happened.
Sain never been kipeää. accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Älä nyt täti säkin märäjä siinä. Kaikki ihan hyvin. Okei, mä sain nuo tehtävätkin tehtyä. Helvetin hyvä, se oli siinä. Vähän kupperskeikkaa ja melkein kuoltiin ja... No niin. Ei edes tiputtanut mitään luuttia. Mitä vittu te ootte? Matoja. Helvetin hyviä matoja teillä täällä. Omskis nomskis. Lähteekö rouva pilkille? You were right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite My keen cronies. on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Kyllä. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. No Chatters on olenpa. endlessly about his connection to Olisin Merlin voinut sanoa from his vaikka portrait taikasauvasta at perseeseen. Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures. These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Ei, eli... My word! Did you Sit see näihin. that? The vines Tiekin Merlin's ennen What do I kuin... do now? The flames make the pious sing. This is uncharted territory. No justihan se puhuu jotakin näistä pilareista. Kuinka tyhmä tää jätkä niinku välillä on? Mitä ne puhuu niistä pilareista ja sitten taas silleen, niin mitä? Kusenko minä niihin vai mitä vittu täti tarkoittaa niinku? What a day. I can hardly believe it. Joo. Mitä mä nyt tästä hyödyn? Kerro. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Oh, Are all does of the it trials work? like this one? Who fucking Oh, care? not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here.
Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Yes. Täti jää ne itsekseen höpäjämään. Täällä on joku. Myyntimies Mytty. Hello. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Joo, no ei mulla oo kyllä mitään kysymyttä. What do you have for Tuli vaan sale? kysymään, mitä sä myyt täällä. Mä kysyisin sun elämänkertaa, jos mua kiinnostais. Mitäs täällä on? Ah, yes. a Joo, wonderful sellaisia choice. ja vähän tollasia ja vähän tällä. Se oli I'll parempi have no viitta trouble kuin selling mulla, this. mutta mitäs me näistä pienistä pikkupikoja? Helppo korjata. Myydään vaan kaikki. Siinä oli paremmat hanskakki ja... ihan se jatapa. Ei, sehän on rahoo vaan, kato. Rahoo onko Hope to see you again paskoo. sometime. Paskoo vaan. Mitä vittua? Onpa hyvä. Wonder who lives here. was the sort who'd flay her own mother. Kuka täällä asuu? There. Ketä kiinnostaa? How nice to see you, my young friend. Shut the fuck up. Aivan, nyt mä pystyn menemään tonne Excaliburiin. Excalibur on mun mielestä hotelli kautta miekka kautta jotain. Tai jotain sinne päin. Jotain sinne päin. Tuliko te käsi kädessä? Autaa, onks teillä jotain pistiläkauppoja? Ei kun äitini myi kattiloita Prismassa. Mitä? Tulee hyvä. What the... What? Hetkone! Mitä täällä I hope tapahtuu? you were able to take care of everything I had asked. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Kyllä voin. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Näin on. Rauhallinen mieli ja rauhallinen kepakko käessäni, johon rupee kirjoittaa. Good work. The dummy is here if you practice. Accio! Sori. Mitä mä opin? Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Professor, do you have a moment? I do. What is it? Actually, Ei perhaps mitään. another time. Onko aikaa? On. Perhaps. No ei Good mitään. to see Kysy you vaan. think things through. Tarkistin vaan, onko sulla aikaa mulle. Alright. Mitä sitten tehdään? Me lähdetään jonkin kasviluokkahan. Herran jumala, se on kaukana. Toisessa päässä koulua. Alright. Se olisi kyllä niin pirun siistiä, kun oikeesti pääsis tällaiseen Revelio! Harry Potterin kouluun. Oikeesti lennä, jos mun pitää niitä vihkoja etsiä. Oot täällä missä? Tuolla on joku. Mikä tää on? Täällä on joku pissakattila. I Mitä sinne really pitää tehdä? have made a mess. Levioso! Incendio! Aivan, se on tällainen liekkikattila, joo. Mitä siinä oli? 14/15. Okei. On hyvä. Revelio! Hei, mä tiedän missä me ollaan. Nyt mä tiedän.
Nyt mä aletaan olla siellä kasviluoka. Mikä täällä blingaa? Siinä luki, että tämä on puu. Lukko. Come on. Joka paikas vaan lukko. Aika tyhmä. FPS taas! Vanha kunnon FPS:n kuolema. What the fuck? Where you coming from? Professor Garlic. Coming from. again, Lenora dear. Oh, here. Kuinka se You'll lausutaan? need these for today's class. Tuo venäjän kieli vähän ruosteessa. A little treat for your auntie. Niin. Tervetuloa oppitunnille. Tässä sinulle vitu avokado. Bon appetit. Mitäs mä saan? Class, please welcome the newest Sipuleita rose in our korillinen. garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Okay. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Ai, ne ei ollutkaan sipuleita. Mutta sillä oli korillinen Now, sipuleita. everyone, Korilla sipulilla. Rip the mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Tää on niitä huutosuolikasvia. Fuck. Quickly! Place your mandrake in the new pot and cut down the soil! Ärsyttävä kukka. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right Yes, then, off you I go. like madure. Yes. Splendid work, Mistä tiesit? everyone. Now, for our Revelio. first task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. No joo. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Täällä on hyviä heiniä. Jotenkin typeriä lappuja. Mitä sä sanot? Yes, Tori ei Professor. kuunnellut. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Joo. Se oli mukavaa. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. Mitä? Since you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Aika Now, as härski I kaveri. mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Justiin nää pistää siementä vakoseen, rouva. Kyllä vain. Kynnän penkkiä, kuule tuosta nuo vaan kuule. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my Revelio. starfish arrangement. Niffler's fancy Joo, mä taidan nyt or roses? eli Dittany's siis... restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion. Ei as mulla you all muita should know from siemeniä, Professor eli... Sharp's class. That's it. Menee niinku 11 minuuttia, että se on valmis. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage.
you'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Alright. Revelio. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Nimenomaan. Your duel with Sebastian. Excuse me. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian... Ainakin se oikeesti roikkoa siinä mun perässä lässyttää koko ajan. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Täällä on tää. Voiko valaasta mua? Old Dobby. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some of them last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Tän takia mä en syö vittu minkään sortin kaalia. Vicious little bastards, aren't they? Ne voi syödä vaikka My muut. kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Ota oma aikasi. Tästä tulee vähän astetta pitempi jakso näköjään, mutta What are you up to now? mä oon nyt niin hämmentynyt tästä kasvitieteen luokasta, joten... I tended to the Chinese chomping cabbages, otetaan tää kasvitiede opiskelu tässä jaksossa vielä. I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Kyllä varmaan joo. Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as Saanko sulle jutella? Kindness and concern are as Ei necessary in vissiin. the greenhouse. Hei, jätetään tämä meidän viherpeukalo tänne säätämähän ja odotellaan, että tuo meidän kasvi tuosta kasvaa ja ensi jaksossa sitten noukitaan se, että minne nyt vittuu siitä mun näytöltä. Niin, ensi jaksossa sitten me kerätähän tuo kasvi tuosta ja mä en tiedä mitä me tehdään. Mitäs täällä on seuraavassa luvassa? Voidaan käydä vielä pieni kurikkaus ottaa tulevahan Potioni-klassille. Siellä olisi kyllä bandikilpailuja ja Talk to Luka. Kan. Locktoweri. Ei vittu, se on se saatana kiikari. Bandiclub. Pelikombinaatio. No ihan anyway, siellä on jotakin taikoja ja jotain muuta, mutta... me mennään Potion klassihin seuraavaksi. Yes, joten ensi kertoihin. Out.